Mun nimi on Jari Forsström ja olen taustaltani lääkäri, sisältauti erikoislääkäri. Ja olen nykyään yrityselämässä, teen enemmän etätöitä ja firman kautta tämmöisiä lääketurvallisuutta edistäviä ratkaisuja. Ja tosiaan tämä yrityselämä mahdollistaa etätyöt, joita aika paljon tehdään mökilläkin. Ja tämä mökki on muuttunut enemmän ja enemmän vapaa-ajan asunnoksi. Meillä oli aikaisemmin ADSL-liittymä ja se tekniikka vanheni nyt sitten tämmöinen kuitukaista hankittiin, valokuitu, jolla saatiin nopeampi nettiyhteys ja se saatiin viime kesänä. Sitten tosiaan alueelle partneri ilmoitti, että tämmöinen tullaan toteuttamaan ja kyseli, että halukkuutta ilmoittautua sitten mukaan ja toteutus onnistui ihan hyvin viime kesänä. Ja nyt meillä on myöskin täällä ilmalämpöpumppu, jossa on wifi-yhteys ja sitä voidaan sitten tämän laajakaistan kautta ohjailla vaikka kotoa pistää lämpö päälle, kun tullaan viikonloppuksi mökille. Ja sitten toinen meillä on tämmöiset maisemakamerat, turvakamera, mutta enemmän maisemakäytössä ja se on myöskin wifiin liitetty. Ja aika näyttää mitä kaikkea muuta tällä kaistalla sitten pystyy tekemään. Mutta kesän aikana saatiin kaivettua ja pihan läpi tuli kaapeli ja sitten ennallistettiin varsin siistiin kuntoon, että yllätyksenä jopa ruohoistettiin meidän puolesta takaisin. Sekä oli tyytyväinen palveluun. Ja se kaistaa vedettiin tuolla pitkin tien ojia ja myöskin tiekunta ilmeisesti on aika tyytyväinen lopputulokseen. Mitään isoja tuhoja ei tapahtunut ja yhteistyö toimii aika hyvin, vaikka se vähän tietysti tien käyttöön ajoitti kesäaikana. Ja sitten kun laajakaista saatiin tänne vedettyä, niin meni muutama päivän ja asentajat laittoi sen kuntoon ja heti se rupesi toimimaan ja sitten näitä lisäherppuja on pitkin syksyllä asennettu.